Olen. Seuraavaksi viime kauden käännetyssä järjestyksessä meillä on LP Vampula vuorossa. LP Vampulan uusi päävalmentaja on serbialainen Stefan Paunovic ja pelaajaedustajana puolestaan Lotta Kukkonen. Stefan Paunovic toimii myöskin Pohjois-Makedonian naisten ja tyttöjen maajoukkueen valmentajana ja on Libyan mestari apuvalmentaja puolella. Tästä kohta Stefanin kanssa lisää, mutta Lotta Kukkonen, 4. liigakausi. Toinen kausi Vampulassa. Palataan Lotan kanssa kohta, mutta aloitetaan Stefanin kanssa ensin. Sorry. Stefan, first of all, welcome to Mestaruusliiga. Thank you. Your first impression about Mestaruusliiga so far? Without seeing any game yet. Yeah, but it's look promising. It's very, until now, everything what I saw, it's really nice. How did you end up to Vampula? How did you end up to coach in Finland? What's the story behind this? The story is former coach Darko Dobresko. He, let's say, recommended me, and it was really easy to decide to come in Finland. Because I heard a lot of nice things about Finland and about Vampula, and this is, let's say, easy decision. How you describe your team for the season? Young, potential, with big potential, and I will keep a little bit to be surprised. Yeah, three foreign players, one from Bosnia-Herzegovina and then two from the Northern America. Jovana Bibercic, really interesting name of these, your foreign players. Yeah. Couple of words about her. Yeah, she's national team player from Bosnia. She played this last Euro Volley in Italy. So we will see when start the season. It's a little bit, let's say, strange for us who come first time. It's a little bit strange system of competition. So we work on it, and I think we will be ready for beginning of season. I don't want to make any stereotypical things, but coach from Serbia, we used to you people here yelling on the court, like showing big emotions. How we are you? Emotional people. Yes, you are so emotional. That's good. You are totally different than us. Okay, but we fight when, you know why we fight. We fight if something what we believe. If we believe in someone, we will fight with all heart. So this is our natural. So we cannot change this. And emotion also. I don't ever change also, for sure. Thank you, Stefan, Thank you so much. Jatketaan sitten Lotan kanssa teidän joukkueen listaa, kun katsoo, kun äsken tuossa sanoin edellisestä joukkueesta, että siellä on 100 pelin pelaaja liigassa. Teilläkin on yksi, eli Linnea Kuusela on sellainen peli. Mitä sä kuvailet teidän jengiä? No joo, on meillä ehkä tolleen, jos pelejä vertaa, niin aika tai pelimääriä vertaa, niin aika kokematon joukkue vielä, mutta kuten valmentajakin sanoi, niin koen, että meissä on tosi paljon potentiaalia ja myös on ollut tosi kiva, että 7 viime kauden pelaajaa jatkaa, mikä on mun mielestä myös etu meille, että pääsee pitkälti samojen pelaajien kanssa tekemään hommia. Ja sitten mä koen, että meidän nämä uudet hankinnat on ollut kyllä ihan täydellisiä lisiä meidän porukkaan ja on kyllä tosi innoissani. Odotetaan mielenkiinnolla. Linnea Kuusela, hyvä esimerkki tässä tavalla, että sun pitää saada se paikka. Niin kuin sä et voi 16-vuotiaana sitä välttämättä edes saada sitä paikkaa. Linskiltä erinomainen kausi viime kaudella. Nyt mä näen tällä listalla sellaisia pelaajia, niin kuin tämän kauden Linnea Kuuseloita ehdottomasti. Joo, kyllä. Olen samaa mieltä ja Linneasta pakko sanoa, että olen itse kanssa passarina tosi innoissani, että pääsen taas pelaamaan hänen kanssa. Että se oli ehkä semmoinen kuortainen vuosien jälkeinen toive myös, että vielä päästään yhdessä pelaamaan. Mutta koen, että ollaan niinku ylipäätään joukkojen aika potentiaalisia ja esimerkiksi fiksui hyökkäjiä on tosi paljon niinku ylipäätään joukkueessa, mutta just ehkä erityisesti laidoissa, niin kuten Linneakin on, niin on sitä on ollut kyllä ilo katsoa. Hei, sitten viimeinen kysymys perhääsi, jota koskien. Sä seurasit isosiskoa liigaa nyt. Kolmas jo perheestä mukana liigassa. Pikkuveli Aatu on Hurrikaani Loiman parissa. Pärjääkö se jo poika siellä? No, jännityksellä sitä ollaan seurattu, mutta hyvin hänellä on mennyt ja on ollut kyllä vitsi niin ylpeä, että nyt on saanut vielä harkkapeleissä tosi paljon vastuutakin ja hassu jotenkin, kun on semmoinen iso sisko-asema, niin helposti hänet vielä näkee semmoisena pikkupoikana, mutta hyvin hän on pärjännyt ja paljon kyllä miehistynyt. Ja ihanaa, että hänellä oli tämmöinen oma hetki tässä, että sai sen näytön paikan myös näissä harkkapeleissä. Ja toivottavasti tulee hänelle hyvä kausi, että ainakin tähän mennessä on ollut niin kuin päätökseen tosi tyytyväinen. Mahtava kuulla isosiskon suulla. Mä jatkan vielä Stefanin kanssa.